raju MM-kisatarjous. Tilaa nyt Etlari 4 kuukaudeksi hintaan 19,80 kuukaudessa. Kiekkohuuman ytimessä. Etelä-Suomen Sanomat. Näin Olympiastadionilla vihdoin tämän syksyn puolella myös iloisia naamuja, tietysti siitä johtuen, että Suomi päätti tämän syksyn karsinat vihdoin voitolla ja 8-0 kaatuin sanoa. Mitä sä Ja sitten Vantaalle. Junaliikenteen arvioidaan takkuilevan ilkivallan vuoksi vielä koko viikon. Vantaalla tehdyn tihutyön tekijäksi ilmoittautui tänään verkkosivuillaan Suomen anarkistit. Poliisi ei ole kommentoinut tietoa. Rekolan asemalla Vantaalla on toimittajamme Reeta Salminen. Reeta. Tätä Rekolan raideasemaa, juna-asemaa voisi tällä hetkellä hyvällä syyllä kutsua Suomen raideliikenteen kipupisteeksi. Sunnuntain vastaisena yönä tuonne raiteiden väliin meni ilkivallan tekijä, joka rikkoi tuon turvalaitekaapin, joka siis ohjaa noita liikennevaloja siellä. Tällä hetkellä tämä palannut koppi on viety pois ja jäljellä on vain tuo kuoppa ja poliisin nauhaa. Mutta nämä jatkuvat myöhästymiskuulutukset täällä Rekolan asemalla sekä muualla Suomessa muistuttavat kuitenkin koko ajan, että mitä oikein tapahtui. Tuhannet ihmiset ovat Suomessa kärsineet tuosta sunnuntain ilkivallasta ja kun junat eivät nyt kulje ajoissa, kaukoliikenteessä on jouduttu perumaan junia ja tämän viikon aikana se pitäisi nyt parantua tämän kaukoliikenteen ja lähijunien pitäisi huomenna jo alkaa kulkea hieman paremmin. Kaiken kaikkiaan tämä ilkivalta, niin vahingot ovat jopa sadoissa tuhansissa euroissa.